Arvoisat kuulijat, tänään on kansallinen veteraanipäivä. Se on juhlapäivä, jota vietetään aina 27. huhtikuuta sotaveteraanien kunniaksi. Lapin sota ja sen myötä Suomen osuus toisessa maailmansodassa päättyi 27. huhtikuuta 1945, eli 76 vuotta sitten. 27.4. on siis Suomen puolustusvoimien viimeinen sotapäivä ja rauhan aikakauden alku. Me lasketaan tänään seppeleitä sodassa kaatuneiden sankarivainajien haudoille. Me muistelemme tänään niitä sotaveteraaneja, jotka ovat vielä meidän keskuudessamme, ja niitä, jotka ovat jo nukkuneet pois. Itsekin vien kynttilän oman isoisäni Heimon haudalle tänään. On syytä olla kiitollinen meidän veteraaneille tästä heidän kantamastaan vastuusta, heidän antamastaan uhrista. On syytä olla kiitollinen kaikesta siitä, mitä sillä uhrilla on meille jälkipolville turvattu. Meillä on itsenäinen upea maa kirkkaan tähtitaivaan alla. Meillä on ilma, jota voi vapaasti hengittää. Meillä on yhteiskunta, jossa me voidaan menestyä yhdessä. Maa, jossa jokainen voi elää omaa uskoa ja vakaumustaan todeksi. Me mielellään muistellaan meidän kansakuntamme historiassa sellaisia vaiheita, sellaisia tekoja, jotka puskee meistä tämän päivän lapsista esiin meidän parhaimpia puolia. Ei meidän kansakunnan historia ole yksin vaan hyvää ja puhdasta. Ei meidän historiassa ole yhtään täydellistä naista ja miestä. Mutta siellä on paljon sellaisia tekoja ja tapahtumia ja esimerkkejä, joita me voidaan katsoa ja joista me voidaan sanoa, että me halutaan olla tuollaisia tänä päivänäkin ja huomenna. Me muistellaan tänään sotaveteraaneja ei ainoastaan kiitollisella mielellä, vaan myös toivoen sitä, että heidän parhaat puolensa olisi osa meitäkin. Että näissä meidän oman aikamme haasteissa meissä näkyy samankaltaista mielen ja sielun suuruutta, mitä sotaveteraanit aikanaan joutuivat itsestään löytämään. Me halutaan uskoa, että tulevaisuudessa meistäkin löytyy voimaa ja halua uhrata sen puolesta, että muilla olisi asiat hyvin. Että on enemmän ja arvokkaampiakin asioita kuin vaan minä itse. Tämä on hyvin Kristuksen kaltainen hyve. Tämä on kristillinen hyve, että uhraat omastasi siksi, että toiset vois varjeltua ja toiset voisivat paremmin. Ymmärtääkseni myös menneistä sukupolvista hyvin moni sai juuri uskostaan Kristukseen voiman ja viisauden tehdä niitä oikeita ratkaisuja. Jumalan varjelusta ja siunausta sinulle. Ja hyvää kansallista veteraanipäivää. Thank you.
sankarivainajien muistoa kunnioittaen Isonkyrön kunta, seurakunta ja kansalaisjärjestö. Huomio, katse oikeaan päin. Olalle vie. Käännös oikeaan päin. Vahdissa Mark. Karjalaan jääneiden muistoa kunnioittain. Isonkyrön kunta, seurakunta ja kansalaisjärjestö. Aseveljien muistoa kunnioittain Isonkyrön kunta, seurakunta ja kansalaisjärjestöt.